Moro, mä oon ja nyt tulee muutama sananen valkoposkihanhien metsästyksestä ja siitä täysin järjettömästä tilanteesta, jossa Suomi lainsäädäntöinen tämän asian suhteen tällä hetkellä on. Nimittäin Iltalehti muistutti meitä muutama päivä sitten siitä, että tänä vuonna valkoposkihanhia saa poikkeusluvilla ampua vajaan 16 000 kappaletta, mutta että edelleen laissa on, on pykälät, joiden nojalla nämä tapetut tai metsästetyt linnut on haudattava tai poltettava uuneessa. Eli käytännössä metsästäjien on käytettävä aikaa ja energiaa ja rahaa siihen, että täysin hyvän riistalinnun syömäkelpoinen liha tuhotaan ja pilataan syömäkelvottomaksi. Ja tässä ei mun mielestä kyllä minkään valtakunnan tolkua. Ja Mä ajattelisin, että erityisesti näin, näin omista ilmastotoimistaan jatkuvasti ääntä pitävän vasemmistohallituksen keskuudessa, niin, niin nämä eettiset ja moraaliset ongelmat tämmöiseen niin kuin täysin syömäkelpoisen lihan tuhoamiseen liittyen, niin, niin olisi, olisi jotenkin framilla, mutta kun ei, niin ikävä kyllä ei. Asiasta on toki puhuttu aikaisempinakin vuosina, ja ja viime vuonna tätä valkoposkihanhien metsästystä koskeva lakialoite eteni eduskuntaan, mutta se on jäänyt nyt jonnekin matkalle ja oikeastaan mitään ei ole tapahtunut pitkään aikaan. Tuohon aikaan, eli viime vuoden syksyllä, niin ympäristö ja Ilmastoministeri Krista Mikkonen sanoi että omassa tiedotteessaan, että luonnonsuojelulailla rauhoitettua lajia ei voi käyttää ravintona. Ja jotta valkoposkihanhia voitaisiin käyttää ravintona, tulisi laji siirtää maa- ja metsätalousministeriön alaiseen metsästyslakiin riistalajiksi. No tästä oli sitten muutamaakin erilaista tulkintaa ja, ja esimerkiksi maa- ja metsätalousministeri Jari Lepän mukaan se tul lain tulkinta olisi voinut olla hyvinkin toinen, että se, että sitten saakin käyttää valkoposkihan lihaa, lihaa ravinnoksi, mutta oli, oli se, laki nyt tällä hetkellä mikä tahansa, niin me voidaan ajatella, että no lain tulkinta on voinut olla oikea tai väärä, mutta oli se kumpaa tahansa, niin jos halua on, niin hallituksella on valta säätää näitä lakeja ja mulkata niitä silleen, että, että se mahdollistaa tämän tuota, oivallisen riistalinnun lihan käyttämisen ää, ravinnoksi. Ja, ja mä en ymmärrä, että, että miksi tämmöisen mun mielestä aika no-brainer-jutun korjaamiseen on mennyt näin kauan aikaa. Miksi tämmöistä viivytetään, kun on aivan ilmi selvää, että jos meillä ammutaan melkein 16 000 valkoposkihanhea kannanhoidollisista tai, tai peltojen suojelu tai mistä tahansa syistä, niin olisi hyvä, että samalla saataisiin se lihaa hyötykäyttöön. Koska tuommoinen valkoposkihanhi painaa keskimäärin tuommoinen 1600-1700 Grammaa, eli 1,6-1,7 kiloa, ja jos siinä nyt teuraspaino olisi vaikka 50 pinnaa, en tiedä onko, niin se tarkoittaisi karkeasti tuommoista reilua 60 nautaa äh, lihaksi, teurastettua nautaa lihaksi muutettuna. Eli me käytännössä voitaisiin äh, voitais tehdä ekoteko hyödyntää tämä lihaa ja, ja tuota, säästää sitten toisaalta vieläpä äh, aika paljon äh, saastuttavammalta ja ympäristöä kuluttavammalta lihantuotantomuodolta. Mutta se, että miksi tämä aloite on jumittunut ja miksi tämä päätöksenteko on jumittunut näin pahasti, niin mulla ei ole siihen vastausta. Mutta toivoisin kyllä, toivoisin kyllä kovasti, että tämmöinen täysin itsestäänselvyys korjattaisiin ja, ja annettaisiin äh, metsästäjille lupaa käyttää valkoposkihanhia ravinnoksi. Koska kaikki muu on täyttä haaskaamista ja, ja äärimmäisen epäekologista, epäeettistä ja suorastaan moraalitonta. Mutta mulla ei tämän ker tällä kertaa täältä tämän enempää palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.